Tervetuloa uuteen videoon. Mä kävin taas Normalissa. Mä ostin tämmösen Pandan, tämmösen lakritsapatukan. Tosiaan hyvä. Sitten mä ostin äitille tämmösen 2 laatikkoa tällaisia kalakeksejä tai mitä nää on. Tämmösiä, vaan nää on jotain pilvi muotoisia keksejä. Sitten mä ostin tämmönen pikkupaketti näitä, onks nää nörtsejä? Jotain semmosia. Sitten mä ostin tämmösiä CC, jotain suklaajuttu, pähkinä semmosia. On kuullut, että ne on varmaan tosi hyviä. Sitten ostin 2 pakettia Pokemon-kortteja. Sitten tämmösen tupla Mars-patukan. Sitten tämmösen pienen Tobleronen. Ja sitten mä ostin tämmösiä sienikeksi suklaajuttuja. Mä avasin nää ja ne näyttää tältä. Ja siinä oli tämän päivän video. Ensi kertaan.